paikkamme. Paikka. Paikka. Istu. Halleluja. Niin aloitellaan tässä tätä meidän kevätjuhlapäivää. Eli tämä on vähän niin poikkeuksellinen sunnuntaijuhla. Että meillä ei ole normaalia järjestystä niin kuin olemassa pidetty. Että meillä on tietysti sanaa. Sanaa tulee laulujen kautta paljon tänään. Sanaa tulee tässä alussakin pikkusen. Mutta sana on se, mitä me kuullaan tänään laulussa. Ja täytyy ihan kertoa sellainen, jos ei kaikki sitä tiedä. Renja Laulainen on täällä tämä meidän tänään vierana. Ja hän tulee ottamaan tulee tänään meille pitämään semmoisen vajaan tunnin mittaisen konsertin ja kertoo todistuksia laulaa. Ja tässä laulussa on ollut yksi laulu erityisesti, mä muistan, kun meillä lapset oli pieniä. Me kuultiin netistä tämä laulu, Psalmi 91, mikä puhuu Jumalan varjeluksesta. Se oli erityinen laulu, me ruvettiin, se tarttui meihin, ja se oli niin sananmukaista, se on suoraan sitä, että se psalmi laulettu ulos. Me laulettiin sitä joka ikiselle lapselle, joka ikinen ilta, aina kun meni nukkumaan. Me laulettiin sitä, opeteltiin sen ulkoa ja laulettiin sen koko laulu niille. Ja siitä kylvettiin Jumalan sana meidän lapsien mieliin ja sydämiin. Ajatelkaa minkälainen pääoma se on, kun me kylvetään Jumalan sanaa meidän sydämiin. Se on semmoinen, mikä ei ikinä häviä. Se oli siellä, kun me ollaan kuullut todistuksia tätä sieltä Malesiasta, kun he oli vankilassa, mutta Jumalan sana oli heidän sydämessä. Mutta siellä tuli, oli aina, on mistä sitä ammentaa, kun sitä on siellä, kun ei ole käsillä Raamattua, niin sitä on. Sieltä tulee pulppua ulos se sana. Herra, noin paimenen ismit, psalmi 23, sellaisen hyviä psalmeja. Tämä psalmi 91, Jumalan varjelus, se on mahtava psalmi. Näinä aikoina erityisesti, kun alkaa tulemaan pimeämpää, mutta seurakunnassa tulee valosampaa. Niin kuin tämä Gosenin maa oli Egyptissä, niin se tulee olemaan se ero se pimeyden ja valkeuden välillä niin suuri lopun aikoina. Mutta se on hyvä. Meidän täytyy opetella Jumalan sanaa. Meidän pitää pitää se sydämessä. Ja se on, sanotaan, Jeremiassa sanotaan, että eikö minun sanani ole kuin tuli, sanoo Herra, ja kuin moukari, joka murskaa kallion. Se on väkevä se Jumalan sana. Ja ihan tuossa alussa niin me puhuttiin silloin, että jos on ihmisillä todistuksia, niin ne saa tulla tänään kertomaan jotain tuoreita todistuksia. Ja mä sain luvan nyt kertoa hieman Kimmo kävi tässä. Tämä meidän Kimmo kävi tässä maanantaina tuolla Sotkassa, eli tuolla entisten AA-kirkolaisten tiloissa. Ja niin. Toipuvia alkoholisteja. Aivan, toipuvia alkoholisteja tällainen tilaisuus. Hänet kutsuttiin sinne todistamaan, kertomaan elämästään, koska hän on ollut syvällä ja hän on noussut sieltä. Jumalan sana on nostanut hänet ja muuttanut. Me ollaan tässä ihan tämän reilun puolen vuoden aikana nähnyt Kimmoissa sen muutoksen. Oikein sen huomaa, miten se sana tekee työtä. Ja hän pääsi todistamaan sinne Jeesuksesta, omasta elämästään. Kertomaan siitä, mitä Jeesus on hänelle tehnyt. Ja eräs tyttö siellä murtui täysin. Ja mahdollisesti kaksi, en tiedä oliko sitten uskoon tuloa, mutta että kaksi ihmistä siellä ja kohtasi Jumalan. Tavalla tai toisella Jumalan sanaa kylvettiin heihin ja se siemen siellä sydämessä nyt kasvaa. Se on sinne kylvetty ja me julistetaan, että se kasvaa ja se on hyvä maaperä. Yes. Ne ihmiset tietää sen pimeän puolen, mutta he tarvii kuulla, että on toivo, on jotain, mikä on parempaa. He näkee ihmisestä, mitä Jumalan sana on tehneessä, mitä kukaan ihminen pystyy tekemään. Mutta Jumala pystyy nostamaan, Jumala pystyy tekemään ihmeitä, halleluja. Se on mahtava todistus, että Jumalan sanaa pidetään esillä. Hänet on kutsuttu kuukauden päästä uudestaan, että niin se ovi aukeaa ja siellä lyödään sinne pimeyden ytimeen, lyödään yes. Jumalan kirkkauden sana. Jumalan kirkkauden henki tulee sinne. Ajatelkaa, se on mahtava. Me ei päästä kaikkiin paikkoihin, mutta ihmiset, jotka on ollut näissä asioissa, he pääsevät. Ja heillä on semmoinen kontaktipinta näihin ihmisiin. He pystyvät samastumaan siihen, tietää missä ihmiset on ollut. Ja ihmiset kuuntelee, koska he tietää, että täällä nyt on ollut tällainen todistus. Se ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi käydä läpi synkkiä aikoja, että me voitaisiin todistaa Jeesuksesta. Vaan me todistetaan omalla elämällämme. Kullakin on omia todistuksia. Varmasti on paljon, mitä me voidaan kertoa omasta elämästämme. Ja sittenhän meillä oli ihan tuore tässä, oli Katjalla oli eilen, kun sulla oli joku tötyku. Puhelimessa sitten rukoilitte toisen Katjan kanssa, niin se parantui. Haluatko sä kertoa sen? Olen saanut kananvaivaa. Halleluja, eikä jos on parantanut Katjan siellä. Halleluja, puhelimitse tapahtui, eikä sillä ole mitään. Hengessä ei ole etäisyyksiä.
Me ollaan tässä läsnä, me ollaan, voidaan rukoilla ihmisen puolesta toisella puolella maapalloa. Yes. Ei ole mitään etäisyyttä, se ei kulje siellä, siellä lailla niin kuin, niin kuin joku äänen nopeus, vaan se on saman tien. Se julistetaan siellä paikassa ja aamen. Niin kuin Paavalikin sanoi, että minä olen hengessä läsnä, vaikka ei fyysisesti olekaan, niin minä olen siellä kuitenkin. Ja näin sen järjestyksen ja iloitsen siinä. Hän oli siinä hengessä paikalla siellä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Otetaan tähän väliin ihan tämä tuleva kuukausi. Meillä on uutta kuukausohjelmaa tuolla alussa. Mä käydään tässä nyt alussa kaikki nämä tekniset yksityiskohdat läpi, niin sitten annetaan Renelle sitten tuo rauha tuossa. Ei pätkitä hänen, hänen aikaansa. Eli tuleva kuukausi, lähinnä tuleva viikkohan nyt on tässä, mikä nyt ensimmäisenä on esillä, mutta normaali viikko kuitenkin tulossa vielä. On pieni ryhmä ilta maanantaina kello 18, leipähuone keskiviikkona kello 18, rukouskokous torstaina kello 18. Ei ole. Eli torstaina ei ole rukouskokousta. Hela torstai, halleluja. Eli silloin pidetään Kristuksen taivaaseen astumisen muistopäivä. En tiedä, mistä sen Hela-sana Suomeen on tullut. Mä olen lukkoliikkeessä töissä, niin se on meille semmoinen juhlapäivä, kun on Hela torstai. Puhutaan heloista ja muista, niin se on meille semmoinen erityinen päivä. Missä on lehmät enää? Mutta helatorstai, jostain on tullut sellainen sana, niin Kristuksen taivaaseen astumisen muistopäivä. Jeesus nousi, meni oman verensä kohdalla. Hän oli käynyt siellä, hän meni sen taivaaseen. Ja 10 päivää myöhemmin lähti pyhän henkeksi. Ja siitä on helluntai tulossa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ja ensi sunnuntaina poikkeuksellisesti ei ole täällä kokousta, vaan me toivotaan, että saadaan kaikille halukkaille kyyti järjestämään Turkuun. Meidän pastori Samilla on 50-vuotisjuhlat siellä. Ja me mennään kaikki sinne juhlistamaan ja toivotaan, että pääsee sitten mukaan. Että Hannu yrittää tuossa järjestää autokuljetusta täältäkin. Että ainakin yksi auto tulee. Yksi ainakin tulee ja jos aina toinenkin vielä täältä, niin me tullaan Tampereelta yhdellä autolla. Niin paljon kuin meille siihen mahtuu. Ja Jeesuksen nimessä julistetaan, että löytyy se auto. Itse asiassa on tässä rukoillakin tämän puolesta. Tämän tulevan rukoilutuksen hetken päästä kaikkien puolesta. Mutta katsotaan, tämä viikko on tässä ja tuleva kuukausi on sitten hiukan poikkeuksellinen sillä lailla, että siinä on ihan pirstaloitunut, että meillä on juhannuksena. Täällä on yötön yötapahtuma, vaikka sitä tässä ei mainita, niin yötön yö juhannusaattona täällä kello 18 alkaen. Että voitte tulla tänne ja jos haluatte, niin tässä kuukausohjelmassa on mainos, esimerkiksi Loimaan juhannus on tuolla Loimaan elämissä. Se on lähellä tässä. Niin. No, tuolla Jarno Kiikkosen seurakunnassa, niin on siellä iso tapahtuma, niin me osallistutaan sinne. Ja tulee Suomen paras rumpali. Niin, meidän poika tulee siis rumpali. Saadaan meidän pojan poikaa vaikuttaa siellä. Ylistys, ylistys. Halleluja. Mutta sellaista juhannus tulee ja toivotaan, että se kesä tästä tosiaan lämpenee nyt uudestaan. Mutta siellä on hyvä halli vuokra. Joo, meillä on siellä ei tarvitse olla ulkona. No hyvä olla, se on juhannusona, vai julitaan sitä, kun on pitkä päivä. Euroopassa ihmettelee, miksi Suomessa juhlitaan sitä, kun päivä alkaa lyhenemään. Ette luule, että me juhlitaan sitä, että päivä alkaa lyhentyä. Ei. Mutta me juhlitaan sitä, että on kirkkautta, yötä, on valoa. Ihmiset haluaa valoa, ne haluaa kirkkautta. Yes. Ja ihmiset ei halua elää pimeässä. Suomalaisista sen näkee, ne tykkää, ja pohjoismaiset, ne tykkää, että kun on valossa, on pitkää päivää. Ja on lämmintä. Se on se, silloin ihmiset herää heloon. Se on myös talvihorrosta, kun me ollaan pimeässä ja kaamoksessa ja synkkyydessä. Mutta sitten kun kesä tulee, niin suomalaiset syttyy. Syttyy jääkiekosta, mutta syttyy myös kesästä. Halleluja. Mahtavaa. Hyvä Suomi. Kiitos. Hyvä Suomi. Hyvä Suomi. Ja on paljon semmoisia, jos ainakin ennen tässä kuntien profetaalista laulua. Joku ei tehnyt sitä. Joo, tosi profetaalista. Hän on tehnyt paljon tämmöisiä ralleja tästä tsemppilauluja. Joo, siinä oli kotkapuolella. Se oli hyvin. Sinivalkoinen tulevaisuus. Me uskomme ihmeeseen. Joo. Laula itse itseissä. Suun tunnustus. Niin, no. Se oli mahtava biisi. Kiitos siis. No niin, mahtavaa. Muistetaan tänään vielä käydä äänestämässäkin eurovaaleissa. Ollaan nyt luovutettu kansanvaltaa sinne Eurooppaan, EUlle, niin meidän täytyy pitää huoli sinne, että sinnekin tulee ihmisiä, että pitää ääntä Suomen puolesta ja uskaltaa sanoa sen meidän näkemyksen niihin asioihin. Ja nyt on murroksessa Eurooppakin, niin katsotaan mitä tapahtuu, mutta me rukoillaan, Jumalan tahto tapahtuisi. Yes.
Mutta onko täällä joku, jolla olisi vielä joku todistus, joka haluaisi kertoa jotain tuoretta, mitä elämässä on tapahtunut, tai olet kokenut omassa elämässäsi, tai olet päässyt todistamaan, tai... Jos tulee mieleen, Anne voi todistaa alle. Mä viime viikonloppuna valitin, että mä olin selästäni kipeä ja nyt oli tääkin selkäkiputilanne ja sitten mä sain kuulla, että oli vielä kolmaskin selkäkiputilanne. Eli jos sulle tulee tää tilanne päälle, niin soita jollekin uskovalle ja se lähtee. Koska näköjään se on tämmönen kiertävä tyyppi. Kiertopalkinto, mut pois Jeesuksen nimessä kaikki kivut. Mut peläytettiin todella siis niin rajusti, että kun mä soitin itselleni lääkärin aikaa maanantaina, se sairaanhoitaja, joka haastatteli mua, niin sanoi mulle, että en anna sulle lääkäri aikaa, vaan soita 112. Mä ajattelin, no en kai mä ambulanssiin soita. Hyvänen aika sentään, eihän sairaanhoitaja mene siis lääkäriinkään, mutta kun väkisin. Ja sitten vielä kaikille siis ambulanssi, niin sanoi, häillä toisia, kun toiset tekee tärkeää työtä. Niin. Se on silloin. No sä oot sitten kato saman tien, kato kaikki nämä arvot ja kaikki, että ne tulee kattoo sut ja vie sut sitten hoitoon. Nyt on hyvä nauraa, mutta silloin mua itketti oikeesti. Mä nyt ei voi olla todellista. Mä joudun soittamaan. Ja jos mä olisin soittanut, niin mä olisin saanut jonkunnäköisen toisenlaisen diagnoosin, että mä oon itse tuhonen, koska mä hoidan itteeni. Koska se nauhoitettiin se puhelu, mä olin pakko soittaa 112. Sitten se haastatteli mua, että no juu, no se nyt sitten vetää rastin päälle, että ei se mitään ambulanssia lähetä, niin lähetti tietenkin. Kuuntelija haastatteli ja lähetti ambulanssin. Ja sitten mä menin itse avaamaan oven niille, kun ne tuli. Niin mä sanoin, että haluatte mua tutkia, että menikö sänkyy vai tuolille. Tai sä oot potilas. Mut tilanne oli siis se, että mulla oli valtavan korkeat verenpaineet. Mulla oli siis sairaalan siis hoitoa vaativat verenpaineet, se oli tosiasia. Ja mä olisin halunnut mennä lääkäriin ja saada siihen lisälääkitystä. Koska mä tiesin, mikä mulla olisi auttanut. Mulla ei ollut lääkkeitä siihen enää, mä olin syönyt kaikki, mitä mulla on jämiä. Ja sit mulla oli pakko mennä lääkäriin. Älkää tehkö niin kuin minä teen, vaan tehkää niin kuin minä sanon, minkään lääkärin ajoissa. Ja siis sitä kipukohtaus oli ollut perjantaina ja tää verenpaine jäi niinku päälle siitä johtuen, että mä olin vähän kipeä koko ajan. Sehän nostaa verenpainetta. Ja sitten ne tuli ne mittas verenpaineen ja sanoi, että no mennä sitten huomenna lääkäriin. Otti verensokeri, otti kaiken näköistä ja näin tutkija haastatteli. Ei ne voi sitten lähtenyt viemään mikä ensiapuun. Ja sitten mä menisin sinne lääkäriin ja sitten mä rukoilin, että Isä Jeesuksen nimessä nyt mä niin kaikki tämmöisen epäymmärryksen sidon. Että kun usein käy niin, että kun sä sanot jotain, niin toinen ymmärtää asian niin väärin. Että mä saan niin oikeat lääkkeet ja mä saan oikeat tutkimukset ja oikean hoidon. Että ei tule virheitä eikä tule tämmöistä epäymmärrystä. Niin mä sain kaiken mitä mä halusin, vaikka mä en sanonut sitä. Eli mä sain sen lääkkeen ja mä sain ne tutkimukset, mihin mä oon nyt menossa maanantaina verinäyttöön, se on muuta, mitä mä haluan tsekataan minusta. Mutta se, mikä tässä on se ihme, on se, että mä ylistin ja rukoilin tämän viikon. Ja kun mä olin perjantaina ylistänyt, nyt perjantaina, mä olin ylistänyt 2 tuntia. Mä huomannut, kello vaan meni, mä vaan ylistin. Sitten mä nousin siitä pianokielestä ja mä huimas ihan hirveästi. Mä tämän, nyt on kyllä niin korkeat paineet, että nyt tätiä viedään taas. Sitten mä menin mittaamaan, ne oli niin matalat, että ylistäkää Herraa, niin kauan kuin peukalo liikkuu, koska te paranette, kun Pyhä Henki tulee teidän päälle. Halleluja. Se avaa taivaan. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus, aamen. Me ennen tässä aletaan rukoilemaan, niin... Kolossalaiskirje 3. luvusta tuli yksi sana tuossa mieleen. Luin aamulla taas sanaa ja katsoin tässä jotenkin. Tämä on aina tullut mulle usein. Ja nyt mä ajattelin, että mä täytyy jakaa se. Kolossalaiskirje 3:2-3. Kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä, äkää siihen, mikä on maan päällä. Tehän olette kuolleet ja teidän elämänne on Kristuksen kanssa kätkettynä Jumalassa. Yes. Eli kiinnittäkää mielenne myös. Ja ajatelkaa sitä, mikä on ylhäällä. Ajatelkaa sitä, mikä on taivaassa, yes. Mitä Jumala on tehnyt, mitä Jumalassa on. Ajatelkaa sitä, että älkää kiinnittäkö huomioon niihin möykkyihin ja kaskeissa oleviin kantoihin ja kiviin teidän elämässä. Että te näette ne korkeimmalta,
kun Jumalan sen perspektiivissä katsoo asioita, niin näyttää ihan erilaiselta, kun katsotaan sieltä kukkulan juurelta ylös. Me katsotaan Jumalan silmiä, että kiinnittäkää mielenne siihen, ei vaan sydämenne, vaan mielenne, että ajatelkaa sitä. Ja laulakaa näitä lauluja, kun kuulette, koska niissä on Jumalan sana. Mä ensimmäisen ilmestykseni saan laulusta, kun mä ymmärsin ne laulusta, se tuli mulle ilmestyksessä mun sydämeeni. Niin se antoi mulle pelastusvarmuuden. Niissä lauluissa on, se on sellainen erityinen tapa saada Jumalan sana sun sydämeen, koska laulu menee helposti niin kuin yli sun tämmöisen oikein sensuurin. Jos sulla on joku blokki sun mielessä, niin laulut vie sen sanan mennessä, ne niin kuin ujuttaa sen sanan sun sydämeen. Ja nytkin tuossa yksi päivä, mä en muista mitä se oli, puhuttiin jostain laulun sanoista. Nyt äkkiä ne pulpahti jostain ihan, mistä ne tuli vain. Ei toi varmaan 20 vuoteen kuullutkaan. Nyt äkkiä ne tuli ihan kirkkana mieleen. Mutta sellaisia, että ne sanat menee, se sana menee sinne sen sävelin mukana. Että se on semmoinen, että se ohittaa sen meidän varmuuslukon täällä päässä, joka yrittää blokata, että nyt mä en ota tätä vastaan, että laulut menee. Ja se sana menee siellä vähän niin kuin salamittavasti. Ja se on se, mitä me kylvetään meidän sydämeen. Me kiinnitetään mielemme siihen, meidän mieli uudistuu ja me ajatellaan sitä, mikä on ylhäällä. Ei siihen, mikä on maan päällä, vaan siihen, missä meitä on asetettu Kristuksessa, isän oikealle puolelle. Kristuksessa me olemme sitä taivaallisissa. Niin se asema on meillä siellä ja siitä käsin me käymme täällä elämässä asioihin kiinni. Halleluja. Eli sellainen. Ja tuossa käytiin pojan kanssa elokuvissa katsomassa sitä elokuvaa, niin siellä on enemmän mainos. Jotenkin se on koskettanut, mä oon nähnyt sen ennenkin, se on tämmöinen ihan siis osuuspankin mainos, joka mainostaa vakuutuksia. Mutta siinä oli niin hyvä tarina, tämmöinen mies, joka kävi elämänsä läpi, joka ei ollut todeltanut elämäänsä ja unelmiansa. Ja siinä puhuja kertoi, että ihmiselämää on varmuudella vain yksi, ja sinun osalta siis on käynnissä juuri nyt. Yes. Että kaiken muu voi vakuuttaa, mutta elämää ei, yes. Että toteuta ne unelmat, toteuta se sun elämässä. Niin toteuta ne Jumalan unelmat sun elämässäsi. Älä anna niiden jäädä sun ainoa elämäntapa, mitä sä nyt elät. Se ei tule toista mahdollisuutta. Niin sä elät sen ainoan elämän täällä ja elät se niin, että sä teet sen täysillä. Sä teet sen, että sä oot valmis, kun Jeesus tulee. Yes. Että mä oon tehnyt sen, mitä Jumala sä kutsut mun tekemään. Halleluja. Ja pistäpä siellä se mainos siitä, se kesämainos. Eli meillä on nyt tulossa tää Uskon festivaali. Heinäkuussa. Tämä on ihan tuore, tuli eilen tämä mainos, niin mä ajattelin, että pistetään se nyt päälle. Että muistatte nyt sitten 37. heinäkuuta Turussa Uskon festivaali, kesän paras viikko Turussa, halleluja. Halleluja. Siellä on meillä puhujia, me ollaan meitä pastoreita meidän kirkosta ja sitten siellä on Raamo Helppi ja Jussi Korvajärvi tulee sinne. Yes. Ja meidän lähetystyöntekijät Kirsi Nyrhinen ja Pia Lind tulee sieltä Hommasasta ja halleluja, niillä on aina tuoretta sanaa ja musiikkia mukanaan siellä. Eli pistäkää ylös 37. heinäkuuta, me tullaan tätä näyttämään ja muistuttamaan tästä, mutta pistäkää ylös kalenteriin. Turussa on tullut, että niihin tilaisuuksiin kun vaan pääsette, että aikataulu, kokousaikataulu hiukan tästä vielä selkenee myöhemmin. Mutta tulkaa sinun ja siellä kiinnitetään meidän mieleemme, sen aihe on next level. Että noustaan vähän korkeammalle, mennään vähän ylemmäs, että vielä on enemmän saavutettavaa. Me ei olla vielä ihan peillä, että me ei olla vielä siinä täydessä voimassa, täydessä ilmestyksessä, täydessä uskovarmuudessa, vaan aina on semmoista, aina voidaan kiivetä yksi askel lisää. Taas yksi, ei me mennä kerralla sinne ylös, vaan mennään askel kerrallaan. Jostain pitää aloittaa, otetaan ne ensimmäiset askeleet, että sä pääset ottamaan sen viimeisen. Että mennään, me ollaan menossa ja me mennään kohti sitä kirkkautta, niin kuin sanotaan, että vanhuskaan polku kirkastuu joka päivä. Halleluja. Aamen. Onko jos ei todistuksia tässä vaiheessa, niin me otetaan hetki, rukoillaan tässä ja tuossa kun Rene alkaa sitten kertoa ja laulamaan, niin otetaan siinä. Vaikka sen ensimmäisen laulun aikana lähetetään sitten uhrikoppa kiertämään, annetaan kaikki tulot, mitä tänään annetaan, niin Renelle sitten kokouspalkkiona. Me maksetaan hänelle sitten siitä hyvästä, että hän on tullut tänne Ruotsista tänne ja pitää ja meille Jumalan sanaa ja lauluja. Hän on koko elämänsä tätä tehnyt, mutta saa kertoa itse tästä enemmän. Ja tuollahan on sitten materiaaleja, mistä hän kertoo myös enemmän. Mutta tehdään näin, että noustaan nyt ylös. Ja nyt me kiinnitetään meidän mielemme
meidän ajatuksemme, meidän sydämemme, siihen taivaallisiin. Pistät sinä silmät kiinni, jos se helpottaa sinua, mitä tahdot. Mutta nyt sä olet tietoinen siitä, että sä olet Jumalan oikealla puolella. Sä olet Jumalan mieli suosiossa. Sä olet Jumalan armon ja rakkauden kohde tänään, sen polttopisteessä. Sinä olet tänään. Jumala haluaa oikein painaa suhun sen sinetin niin syvälle, että sä et epäröi yhtään. Että sä voit tulla täydessä uskovarmuudessa, täydellä rohkeudella Jumalan valtaistuimen eteen, armon istuimen eteen, löytääksesi armon avuksi oikeaan aikaan. Herra, me tulemme sun eteen tänään. Me tulemme, Isä rakas, me tulemme sun eteen tänään Jeesuksen veren kautta. Isä, me kiitetään siitä, että sä oot meidät kutsunut nimeltä ja valinnut meidät. Ja tänään sä katsot meitä sun rakasta vielä silmilläs ja sä haluat kuulla, mitä meidän sydämessä on. Sä haluat kuulla meidän äänemme, sä haluat nähdä meidän silmämme ja me halutaan nostaa meidän kasvomme kohti sinua ilman häpeää. Koska sä oot kantanut, Jeesus, kaiken häpeän ja kaiken hylkäämisen ja kaiken yksinäisyyden, kaiken pelon, kaiken ahdistuksen, kaiken kivun ja säryn ristillä meidän puolesta. Ja me halutaan nostaa ja kunnioittaa sitä työtä ja nostaa meidän katseemme ja kiittää sinua, Herra. Kiitetään tästä päivästä, me kiitetään tästä tulevasta viikosta, me kiitetään näistä vaaleista, jotka meillä on edessä. Me kiitetään siitä, että sun hyvä tahto tapahtuu niissäkin asioissa Jeesuksen nimessä, että juuri oikeat ihmiset pääsee sinne paikoille, pääsee niille ratkaisun paikoille, päätöksen paikoille, valitsemaan ja tekemään vanhurskaita lakeja, tekemään vanhurskaita päätöksiä Jeesuksen nimessä, sinun mielesi mukaisia päätöksiä Jeesuksen nimessä. Ja Jeesuksen nimessä, me sä kiitän, että sulla kun on jotain särkyjä ja kipuja, niin Jeesuksen nimessä, Jeesuksen haavain kautta sinut on parannettu. Ota vastaan Jumalan rakkaus, ota vastaan se arvo. Halleluja, kiinnittää meitä, meidän mielemme nyt, meidän ajatuksemme siihen, mikä on taivassa. Siellä, halleluja, kirkkaudessa, johon me joskus pääsemme vielä. Isä, me kiitämme siitä, että meidän mielemme voi olla jo siellä ja me voimme nähdä ja kuunnella ja aistia sun läsnäoloasi. Halleluja. Sinun kasvojen edessä me tänään seisomme ja ylistämme sinua, Isä. Halleluja, Jeesuksen nimessä. Kiitos, Pyhä Henki, että sä tänään laulujen kautta, sanojen kautta, puheiden kautta tänään kirkastat Jeesusta ja maalaat meille sellaisen todellisen kuvan Jeesuksesta. Halleluja. Ja kiitos, että nämä sanat jää meidän mieleen. Ne sanat, Jumalan sana tulee olemaan siemen meidän sydämessämme. Ja se maaperä on Jeesuksen nimessä oleva hyvä maaperä. Halleluja. Kiitos, avat meidän korvat kuulemaan opetuslapsen tavoin tänään Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kaikki kansa sanoi. Amen. Amen. Ja voitte istua. Ja nyt Rene, me päästetään sinut sitten ihan oman todistuksesi ja tahtosi mukaan. Amen. No niin, ihan mielenkiintoista olla ensimmäistä kertaa täällä elämän sanassa ja monenlaisia paikkoja olen kyllä, monenlaisissa paikoissa olen laulanut, nimittäin 38 vuotta on takana päin ja voi sanoa, että paljon on maisemat vaihtunut ja monenlaisissa tilanteissa olen laulanut näitä lauluja ja ihan ympäri maailmaa. Kuukausi sitten olin taas viimeksi tuolla Aasiassa, Singaporessa ja Indonesiassa. Singaporessa mä olen käynyt laulamassa 30 kertaa ja Indonesiassa olisiko 10 kertaa. Ja erityisesti oli sellainen voimakas kokemus mulla Indonesiassa pääsiäisaamuna. Siellä aamutilaisuus alkoi 5 aikaan aamulla. Siellä on tapana pääsiäisaamuna aasialaisilla on pääsiäisaamu, kun Raamattu puhuu varhain aamulla. Niin he aloittaa aamukokouksen ennen kuin aurinko on noussut pimeällä. Ja mä lauloin sellaista laulua siinä, because he lives, I can face tomorrow. Koska yes. Jeesus elää, voi kohdata huomisen. Amen. Ja mun takana oli sellainen, ei ollut niin tommonen risti kuin tuossa, tuon komea risti tuokin, mutta mun takana oli semmoinen monen metrin korkuinen valaistu risti. Oho, siellä pimeässä aamussa. Se oli ulkoilmatilaisuus. Ja mä ajattelin, että on tämä merkillistä, että kun
kun me täällä Pohjolassa panemme ristejä piiloon, me häpeämme ristejä, ja ettei vaan loukata muslimeja, niin siellä maailman suurimmassa muslimimaassa uskovat ottavat ristit esille ja valaisevat ne ristit. Siinä on jotain esimerkkiä meillekin. Ja minäkin kannan kaulassa aina ristiä ja yritän laulaa rististä, yritän kertoa ihmisille siitä, että ristin sanoma on se sanoma, joka voi tänäkin päivänä vielä avata ihmiselle tien pelastukseen. Raamattu sanoo, että sanoma rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Sanoma rististä. Ja ihan ensimmäisenä nyt kysyn tässä, että kuinka moni teistä ymmärtää englantia hyvin? Kaikki ymmärtää. Joo, joku sen sana. Tuo, nimittäin tuo Tapio ja Anne oli aika pitkän listan mulle. Musta on mulle laittanut lauluja ja paljon englanninkielisiä. Minä kirjoitin kaikki ylös ja ajattelin, että onkohan täällä tosiaan niin paljon. Minähän laulan englanniksi tuolla maailmalla. Mutta sitten täällä Suomessa niin aina yleensä laulan suomeksi, koska monet ei oikein kunnolla ymmärrä englantia. Ja suomi on kuitenkin sellainen meidän sydämemme kieli. Ollaan rukouksessa, niin että Jumala ja Pyhä Henki saa johtaa nämä laulut, mitä minä nyt tässä laulan. Mulla ei mitään repertuaaria, semmoista aina listaa ole, vaan mä yritän rukouksessa valmistautua, niin kuin tänäkin aamuna jo tuossa kolmen aikaan olin valmistautumassa tähän tilaisuuteen. Ja minä vähän nukuin sitten sen jälkeen, mutta mulla on semmoinen tapa, että siinä oli 4 minuuttia yleensä herätetään aamulla, että siinä menee 2 tuntia Herran kasvojen edessä joka aamu. Ja se on semmoinen hyvä tapa, suosittelen. Niin päivä on huomattavasti parempi, kun ensin etsii Jumalan valtakuntaa. Raamatussa sanotaan, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu sen ohessa teille annetaan. Mä olen ymmärtänyt tämän niinkin, että ensimmäisenä aamulla, kun etsii Jumalan valtakuntaa, lukee hyviä uutisia, Jumalan sanaa. Ja sitten vasta tuossa 6 aikaa aamulla minä avaan netin ja kuuntelen ensimmäiset aamu-uutiset, ne huonot uutiset. Mutta kun mä oon 2 tuntia kuunnellut hyviä uutisia ja lukenut hyvistä uutisista, niin ei haittaa yhtään, vaikka olisi mitään maanjäristyksiä tapahtunut. Kaikki kertoo vaan siitä, että Jeesus tulee pian. Pian päästään tänne, takkaa täältä pois taivaan. Joo, kyllä. Kiitos Jeesus. Lauletaan yhdessä tässä näitä tuttuja kuoroja alkuun, että päästään aloittamaan tätä hetkeä ja ollaan todella rukouksessa, että Pyhä Henki voi voidella nämä laulut ja voi voidella meidät. Ja näistä lauluista todella, niin kuin Tapio sanoi, jäisi nämä sanat, nämä sanomat näistä lauluista, joka on todella pohjautuu kaikki Jumalan sanaan. Niin ne jäisi meidän sisimpään. Pyhän ilmapiiri nyt saavuta.
Kalkutan kaupungissa tätä laulua. He is Lord, he is risen from the dead, and he is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Ja mun edessä oli noin 40 000 ihmistä, suuri osa, melkein kaikki hinduja. Se oli sellainen iso kampanja, historian suurin kampanja, missä sain olla mukana. Nimittäin nyt puhutaan Pohjois-Intiasta. Etelä-Intiassahan on paljon kristittyjä ja siellä on isojakin tapahtumia, mutta tämä oli Kalkutassa, jossa ei ole kukaan siihen saakka ollut pystynyt järjestämään mitään niin mittavaa tapahtumaa kuin missä mä sain olla mukana. Se oli P.P. Job, intialainen pastori, joka oli järjestänyt tuon kampanjan. Hän oli pyytänyt siihen minut laulamaan. Siinä oli erikoinen tilanne siinä ensimmäisenä iltana, perjantai-iltana, istuimme siinä lavalla ja todella sanovat, että siinä kentällä oli 40 000 ihmistä ja siinä oli ne televisiokamerat ja vartijat. Ja sitten olisiko 10 metriä siitä lavalta, niin oli semmoinen aita, jossa tuo ihmismassa alkoi olla sitten eteenpäin sinne kentällä pimeässä illassa. Ja niin kävi, että vaikka meitä vartioi, oliko niitä 1200 vai oliko peräti 2000 poliisia meidän turvallisuutta, koska hindut olivat todella silloin siihen aikaan, niin sillä tavalla tämmöisiä oikein äärihinduja, väkivaltaisia. Ja niinpä sitten poliisivartion läpi pääsi kesken tilaisuuden semmoinen hindujoukko siihen lavaan ja meidän väliin. Ja ne alkoi tappelemaan siinä poliisien kanssa. Ja silloin P.P. Job saarnasi näin, intialainen julistaja. Hän saarnasi näin, että te tapoitte minun poikani, hänen poikansa, lääketieteen opiskelija, poika oli juuri äskettäin silloin niin tapettu. Hindut oli tappanut hänet, ajanneet autolla päälle. Vaikka te tapoitte minun poikani, niin minä rakastan teitä ja Jeesus rakastaa teitä. Ja samassa kun hän sanoi, että Jeesus rakastaa teitä, niin nuo hindut rauhoittu siihen. Ja tuli semmoinen valtava jumalahengen läsnäolo, laskeutui tuohon kentälle. Ihmisjoukko rauhoittu siinä. Ja sitten sunnuntain paikallisessa sanomalehdessä luki, että lauantain lehdessä luki, että tulemme sunnuntaina, se oli hindujen omistama lehti. Tulemme sunnuntaina, voitte varautua mihin tahansa. Arvatkaapa, miltä tuntui mennä kokoukseen, kun ajattelin, että voi päästä hengestään, kun siellä lavallahan on maalitauluna valaistulla lavalla. Mutta kaikki meni hyvin ja Jumalan pyhä henki toimi väkevästi. Muistan, kun sain laulaa tätä laulua, että Jeesus on Herra. Alleluja. Jokainen kieli. Jokainen polvi, jokainen eräänä päivänä viimeistään, jokainen polvistuu Jeesuksen valtasuuruuden ja hänen arvovaltansa, hänen auktoriteettinsa edessä ja tunnustaa, että Jeesus on Herra. Jos ei tässä ajassa, niin eräänä päivänä. Ja tässä nimessä on voima, josta minä olen saanut laulaa nyt nämä 46 vuotta. Mä tulin uskoon 20-vuotiaana, kun olin todella elämäni umpikujassa ja sellaisessa tilanteessa, että mitään ei voitu enää lääketieteellisesti tehdä. Lääkärit oli tehnyt kaikkensa ja muutenkin olin semmoisessa, että tuntui, että ei tässä elämässä ole mitään enää mulle tarjottavana. Ja tulin tämmöiseen kokoukseen sitten kadulta pyydettynä. Ja muistan, kun istuin siellä peräpenkissä, siellä oli hyvin vähän nuoria, se oli nuorten tilaisuus, kadulta pyydettiin sinne.
ja lauluryhmä lauluja ja he todistivat sitten, mitä Jeesus oli heidän elämässä tehnyt. Ja loppuhetkessä sitten pyydettiin sinne eteen, että jos joku haluaa antaa elämäsi Jeesukselle, niin tule tänne eteen. Me rukoilemme sinun puolesta. Minä menin sinne ja niin mun puolesta rukoiltiin ja mä sain tulla uskoon. Ja se rauha, josta Raamattu sanoi, Jeesus sanoi, että minun rauhani minä annan teille. Se rauha laskeutui minun sydämeen ja se rauha on ollut siellä nämä 46 vuotta. No nyt te tiedätte jo, minkä ikäinen minä olen. Mä sanoin, että 20-vuotiaana tulin uskoon ja 46 vuotta sitten tulin uskoon. Niin. No niin, niin ne vuodet menee. Silloin tein päätöksen, että mä haluan loppuelämäni laulaa näitä Jeesus-lauluja ja vain näitä lauluja. Ja se lupaus on minun puoleltani pitänyt. Mä olen saanut laulaa sanomaan rististä eri kielillä ja eri maissa ja ympäri maailmaa. Ja kiertää tämän kitarani kanssa ja matka jatkuu ja laulu soi edelleen. Golgatan veressä voima on, voimani siunattu verraton. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Sano mulle näin, että no lyö kättä päälle, että varmasti tuletkaan.
Ja niinpä me löimme kättä päälle. Ja minä sitten olin parin viikon päästä siitä laulamassa hänen arkkuunsa vieressä. Tätä hänen pyytämänsä laulua, Kolkatan veressä voima on. Ja muistan, kun sinä lauloit sen siinä Malmin siunauskappelissa. Laurin arkku oli vieressä siinä lauloin ja ajattelin siinä Laurin elämää, että mitenkä ihmeellisesti Jumala hänet pelasti. Lauri oli lupaava mäkihyppääjä, urheilija, elämän kaikki valttikortit käsissä. Hän lähti sieltä Taivalkoskelta pohjoisesta Helsinkiin sielupihollinen sai kuitenkin vietyä hänen elämänsä niin pohjalle, että hän meni pohjasta läpikin. Hän nukkui lopulta yönsä roskalaatikossa Helsingin Hakaniemen torin laidassa. Monta vuotta asui roskiksessa ja joi lasolia. Lauri aina sanoikin joskus, että hän erityisesti tykkäsi sunnuntai-hesarista. Se on nimittäin, kun sunnuntai-hesari oli huomattavasti paksumpi kuin viikolla ilmestyvät hesarit. Sanoi, että kun sunnuntai-iltana kääriytyi siihen sunnuntai-hesariin, niin ei paleltanut niin paljon siellä roskiksessa. 5 vuotta hän nukkui siellä noin, siellä roskalaatikossa Helsingin Hakaniemen torin laidassa. Pummasi rahaa ja pummasi elämänsä sitten siellä kadulla. Eräänä iltana hän siellä kulki siellä Helsingin katua ja hänen luokse tuli sitten uskovaisia ihmisiä, jotka pyysivät hänet hengelliseen tilaisuuteen. Ja Lauri lähti sinne ja Lauri aina kertoi siitä, että kun tulin tuohon hengelliseen tilaisuuteen, niin haisevana puliukkona ainut omaisuus oli puoliksi juotu lasolipullo taskussa. Ja silloin tuossa tilaisuudessa lauluryhmä lauloi Kolkatan veressä voima on. Ja laulun aikana Lauri menee ja polvistuu siellä alttarille. Se oli se tilaisuus silloin pidettiin. Se oli One Way Missionin tilaisuus. Se pidettiin siellä Helsingin metodistikirkossa. Silloin se oli perjantain Kristukselle iltoja. Tai edelleenkin pidetään noita iltoja joka perjantai. Että kutsutaan ihmisiä kadulta sinne kirkkoon. Niin Lauri sanoi, että hän polvistui siihen tuon laulun aikana, kun lauluryhmä lauloi Kolkatan veressä voima on. Ja hänen puolestaan rukoillaan siinä, lasketaan kädet hänen päälle ja Jeesuksen nimessä julistetaan synnit anteeksi ja rukoillaan vapautusta kaikista synnin kahleista. Sanoi, että siinä hetkessä tapahtui kahleiden katkeaminen. Ja hänestä tuli uusi luomus Kristuksessa. Lauri oli yli 20 vuotta elävä todiste siitä, että Kolkatan veressä on voima. Kiitos. Yli 20 vuotta hän kulki ympäri Suomea, eikä pelkästään Suomessa, vaan hän vei avustusta Pohjois-Koreaan, kävi eri maissa. Ja ne oli niin uskomattomia. Jos saatte semmoisen kirjan joskus käsiin kuin Lauri, niin lukekaa se kirja. Se on totta joka sana. Lauri perusti yhdistyksen nimeltään Via Dolorosa. Ja minäkin olin monia vuosia hänen mukanaan aina kun pääsin laulamassa noissa tilaisuuksissa. Joka tilaisuudessa laulettiin Kolkatan veressä voima on ja yleensä 2 kertaa. Ja yleisö nousi vielä aina seisomaan tuon laulun ajaksi, kun kaikki tiesi, mitä tuo laulu oli merkitty Laurille. Miten ihmeellisesti Jumala voi ihmisen nostaa. Nimittäin Lauri, kun oli Pohjois-Koreassa esimerkiksi, siellä häntä kohdeltiin niin kuin valtiopäämiehistä. Ne on ihan dokumentteja. Hän otti mukaansa Helsingin noita kansanedustajia. Hän lensi sinne, mutta hän vei ainakin yhden kerran 5 junakuormallista ruokatavaraa. Minä
sain itse seurata nämä vierestä, nämä on tosi asioita. 5 junavaunullista Venäjän läpi meni Pohjois-Korean avustusta tuohon maailman suljettuimpaan maahan. Ja itse Lauri meni sitten yhtämällä kansanedustajien kanssa. Ja erään kerran hänelle annettiin sitten kirja siellä Pohjois-Koreassa, mihin saa vaan valtion päämiehet kirjoittaa nimensä. Lauri sai kirjoittaa siihen nimensä. Ja Lauri kirjoitti siihen tuon Raamatun kohdan, sanan kohdan tuo... Jumala lovasta nostaa köyhän ja asettaa ruhtinasten rinnan. Halleluja! Mutta sekin oli tilanne, jossa oli näitä ihmisiä, jotka tulivat sinne kadulle. Jotka tulivat sinne kadulle siellä, missä Lauri käveli, tuo rappio alkoholisti. Samaten minun kohdalla kävi niin silloin lauantai-iltana. Minunkin luokset tuli sinne kadulle noita uskovaisia nuoria, jotka tulivat pyytämään kokouksia. Jos ne olisi jäänyt vaan sinne kokoukseen odottelemaan minua ja ylistelemään siellä, niin eihän minä olisi tiennyt mitään kokouksista. Osannut tulla mihinkään, mutta kun ne tuli sinne, missä minä olin, missä syntiset olivat. Sen takia minä aina yritän kehottaa ihmisiä tavalla ja toisella sillä arkielämässä, että me viemme sen meidän, me ollaan se 5. evankeliumi. Me ollaan se 5. evankeliumi ja ainut evankeliumi monelle, jota he lukevat. Ainut raamattu, mitä he lukevat, meidän elämää. Paavali sanoo siellä minun evankeliumi. Mikä on minun evankeliumi? Raamatussa on vain Matteus, Markus, Luukas ja Johannes. Mutta on olemassa 5. evankeliumi. Ja se on se sinun evankeliumi. Se on Renen evankeliumi, jota nyt kuulette. Se on Tapion evankeliumi, Annen evankeliumi. Se on se meidän evankeliumi, mikä meidän pitäisi viedä vielä ihmisille. Me ollaan se kävelevä todiste siitä, mitä Jumala voi tehdä. Aamen. Kadut synkät edessäni näen. Siellä en näe yhtään ystävää. Hiljaista kaik on, alan muistelon. Siit onnesta, min ennen omistin. Oi kuinka tahtoisin, mä jälleen takaisin, sen lapsuus on meille, jonka omistin. Oi kuinka saisinkaan, mä jälleen uudestaan, niin tuntea, et Jeesus rakastaa. Kuljen yksin katua mä näin, pois en muistoja saa syömestäin. Yle vierähtää, poskelle se jää, taas kerran itken tätä elämää. Oi, kuinka tahtoisin, mä jälleen takaisin, sen lapsuus on ne, jonka omistin. Oi, kuinka saisinkaan, mä jälleen uudestaan, niin tunteja, et Jeesus rakastaa. Siinä kulkeissani kuulen mä, kuiskauksen mion lempeää. Tule luokseni, rakas lapseni, saat syntisi sä kaikki anteeksi. Oi, jälleen tulla saa, sun luokses Jeesus vaan, saan tuntea sä mua rakastaan. En vaihtaa enää pois, mä Jeesustani pois, kun tiedän, että hän mua rakastaa. Tämä laulu on kirjoittanut Kale Vaija, mun hyvä ystäväni, jo monen kymmenen vuoden takaa. Ja Kale oli uskova kodin poika. Hän on tuon kuuluisan laulun tekijä Eeva Vaijan poika. Mm-hmm.
Eeva Vaija on kirjoittanut muun muassa Vain yksi Jeesus on mulle riittäviä. Monia näitä kauneimpia hengellisiä lauluja, mitkä hengellisessä laulukirjassa on. Ja Kale oli huonoilla teillä ja sitten kun hän sieltä nousi ja Jumala sai uudistaa hänet, niin hän kirjoitti tämän laulun. Parhaimmat laulut on syntynyt monissa elämän vaikeimmissa hetkissä. Mulla on hyvä ystävä Heikki Lapin Kataja, joka on kirjoittanut mulle Suomessa, kun laulan näitä voi sanoa, että parhaimmat laulut on Heka kirjoittanut. Mutta sitten olen ajatellut sitä, että Heka on joutunut maksamaan tavattoman suuren hinnan noista lauluista. Eino Leino sanoi aikana, että kalliita ovat laulujen lunnaat. Heka on joutunut käymään elämässä hyvin syviä elämän laaksoja. Ja sitten kun hän on sieltä laaksosta noussut ja päässyt taas jalkeille niin sanotusti, niin hän on tuonut mukanaan noita parhaimpia lauluja. Mulla on tässä yksi Hekan laulu, mä ajattelin laulaa sen. Tämä sopii hyvin tähän aikaan, nimittäin kun tänä päivänä tieteenä julistetaan, ajatelkaa tieteenä opetetaan yliopistoissa, että on tapahtunut, me ollaan tultu tänne ihmiset maailmaan, on tapahtunut joskus semmoinen valtava joku räjähdys miljardeja vuosia sitten. Ja sitten siitä räjähdyksestä tuli semmoinen alkulimaa. Ja sitten sitä alkulimasta tuli kalaa. Ja se kala ui miljoonia vuosia sitten. Me ollaan oltu ahvenia joskus, aatonkaan. Ja uitu siellä meressä miljardeja vuosia. Ja sitten eräänä päivänä sitten tämä ahven päätti, että nyt tämä loppui tämä uiminen. Ja se tuli pintaan ja meni puuun. Oli miljoonia vuosia sitten siellä puussa, söi banaaneja siellä. Sitten eräänä päivänä päätti, että ei se nyt tää puussa oleminenkaan koko maailman aikaa piti olla täällä. Niin sitten tuli sieltä puusta alas ja sitten se on silloin valkoinen takki päällä ja kännykkä kädessä. Tämmöistä uskotaan. Ajatelkaa, opetetaan tieteenä, että ihminen on syntynyt jostain räjähdyksestä ja ollut kalaa ja ollut apina ja kehittynyt tälle. Ja kuitenkin kun Raamattu sanoi niin selvästi, että alussa Jumala loi taivaan ja maa. Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksi. Ja se on niin yksinkertaista. Charles Darwin, joka kehitti tuon evoluutioteorian, hän peruu puheitaan ennen kuolemaansa, mutta se oli liian myöhäistä. Sielun vihollinen oli antanut voiman tuolle evoluutioteorialle ja siitä on tullut tiede. Ja sehän on todella teoriaa. Sillä ei ole minkäänlaisia todisteita. Ne viimeisetkin todisteet, ne on murenemassa koko ajan. Ei ole mitään, mistä ne pitää kiinni enää. Mutta kun siinä on sellainen demoninen voima, mikä pitää ihmisen ajattelee, että kun on sokea, niin on sokea. Minä olen ajatellut lääkäreitä esimerkiksi, kun lääkärit lukee monta vuotta anatomia, fysiologiaa ja tajuavat, miten ihmeellisesti ihminen on tehty ja rakennettu kaikki. Kun ajattelee DNAta, ajattelee koko ihmisen mega-olemusta kaikkea ja jokaisella ihmisellä on toi silmän iiris on erilainen ja sormenjälki erilainen, kaikki on niin tehty niin hienosti ja monimutkaisesti, niin että vaan pientä hipasua on se, mitä lääketieteenkin on päässyt näkemään ja kokemaan, niin silti ei usko. Mutta jos on sokea, niin on sokea. Ei näe. Ei. Mutta sitten kun Jumala avaa ymmärryksen, avaa silmät, kiitos, niin voi laulaa, että mä kuuro sokea. Sain ihmeen, nyt kuulla, nähdä, voi.
on armo suuri ihmeinen. Se muutti sydämen. Mä kuuros sokea sain ihmeen kokea. Nyt kuulla nähdä voi. Tää armo poisti tuomion. Toi rauhan tuntohan. Sen hetken muistan aina, kun Herran armon sai. Nyt siihen luotan vain. Kun vaarat vani tiellä vaan, saan käydä suojassaan. Tää armo varjelee ja tieni valaisee. Siellä juhlavoittajain ja päivä kestää ain, kun vuosituhannen soi laulu pyhien se alku soi. Ja nyt se Hekan tekemä laulu, joka kertoo siitä, että Jumala alussa siellä, kun oli luonut taivaan ja maan ja kaikki, mitä on täällä, hän otti maasta tomu. Meidät on luotu tomuus. Hän vain muovaili. Hän otti maasta tomu. Loi siitä ihmisen, ja tomuun hän laittoi hengen ikuisen. Tuo henki ilman luojaa on aina rauhaton, jos tomu katoakin, tuo henki aina on. Heikko vaillinainen on tämä ihminen, mut isän sydämelle saat käydä särkyen. Hän ottaa rikkoutuneen, sen korjaa uudelleen, kuiskaa sirpaleille. Sut jälleen uudeks teen. Niin halpa savi ruukku paljon kantassa, kun eessä Jumalan saa hiljaa tunnustaa. Niin tyhjä rikkinäinen on itsessäni vaan. Käden rakastava, mut luotan korjaavan. Kautta heikkouksien vie polku kyynelten, niin kauan kun saat olla savi ihminen, voit luottaa. Isä tuntee ja muuttaa ihmisen. Hiljaa taipumalla saat muodon Kristuksen. Ja kerran savi ruumun hän muuttaa
asti olen savi-ihminen, vaan sisälläsi kantaa voin muodon Kristuksen. Ja kerran saviruuhun hän muuttaa täydelleen, saat elää lupauksen, mä kaiken uudeks teen. Mut siihen asti olen savi-ihminen, vaan sisälläsi kantaa voit muodon Kristuksen. '80-luvulla minä kuulin sellaista kuoroa kuin Konnakuoro. Sen kuoron nimi oli Konnakuoro. Ja se ei ollut todellakaan mikään Cantores Minores. Ne oli kaikki entisiä juoppoja ja rikollisia ja Kari Kortelainen johti niitä. Kari oli tullut uskoon myöskin sieltä aivan rikollismaailmasta ja Kari oli vapautunut kaikista aineista ja hänestä oli tullut uskovainen mies ja soitti kitaraa ja hän kirjoitti sitten laulun, jotakin laulu tämä. Hän keräsi semmoisen samanlaisen porukan, mitkä oli entisiä narkkareita ja alkoholisteja, ja ne kiersi ympäri Suomea sitten tällä kuorolla. Ja mä muistan, kun mä 80-luvun alussa kuulin sitten tätä kuoroa, kun ne lauloi, mä kuuntelin, että voi hyvää ihmiset, äänet soi miten sattuu ja kitarat oli epävireissä ja mörisivät ja kähisivät. Mutta oli siinä sellainen voima siinä laulussa, kun ne laulaa tällaista laulua, Karin tekemää laulua, ne laulaa. Se kuului näin. Luottamuksen Jeesukseen voit asettaa, koko elämäsi hälle luovuttaa. Veri Jeesuksen nyt sovituksen tuo, pyhä henki sisimmässä uutta luo. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteen maa, se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan. Se on rakkaudella ojennettu käsi Jumalan, johon tarttumalla enää uskallan. Monin rukouksiin vastauksen sai, monin vastausta odottelen vain. Vaihtuu anomukset aina kiitokseen, se on totta kun vain luottaa Jeesukseen. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maa, ja se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan. Se on rakkaudella ojennettu käsi Jumalan, johon tarttumalla elää uskallaan. Pyhän hengen voimaa tänään tarvitaan, pyytäessä sitä varmasti myös saa. Se tarkoitettu myöskin sulle on. Ota vastaan tämä voima maksuton. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maa. Se on enemmän kuin osaamme ajatellakaan. Se on rakkaudella ojennettu käsi Jumalan, johon tarttumalla elää.
minä olin pari vuotta sitten tuolla Haminassa ja mä lauloin tätä laulua ja mun edessäni oli sitten sellainen harmaantunut iso kokoinen aika tanakka sellainen herrasmies puku päällä ja kravaatti kaulassa ja hän sitten sanoi mulle näin, että niin sinä olet laulanut hänen tekemänsä laulun, että tuo on hänen tekemä laulu. Mä sanoin, anteeksi, kuka sinä olet? Mä sanoin, että olen, hän sanoi, että olen Kari Kortelainen. Mä sanoin, ei voi olla totta. Että vielä eihän siitä ole pitkä aika, kun Kari Kortelainen oli sellainen tummatukkainen, laiha, nuori mies ja soitti kitaraa ja lauloi. Sitten todettiin, että onhan sitä yli 30 vuotta, kun me on tavattu viimeksi. Ja Kari Kortelainen se oli. Ja hän asuu Haminassa ja hän on edelleen herra oma ja kuuluu hyvää. Kun hän siellä on sieltä noussut, sieltä syvistä laaksoista ja kirjoitti tämän laulun, jota edelleenkin lauletaan. Ja nämä monet laulut, joita minä laulan, mä valitsen näin lauluvalikoiman ja levyille, mä oon valinnut sellaiset laulut, joissa on selvä sanoma nimenomaan sellaisille ihmisille, jotka ei tunne Jeesusta. Vuonna 1982 minä tein ensimmäisen äänitteen. Se oli kasettimuodossa. Mä muistan, mä olin nuori evankelista. Mä otin sen kasetin käteen, sen ensimmäisen uunituoreen kasetin. Mä rukoilin, että Herra, anna näiden laulujen mennä sellaisille ihmisille, jotka ei sinua tunne. Ja Jumala on vastannut rukouksiin. Tähän mennessä noin 250 000 äänitettä on mennyt. Ja juuri tuo levy, mikä tuossa nyt on mulla myytävänä tuossa, niin se ylitti kultalevyrajaa. Eli 5. kultalevy on nyt se on ihme. Nimittäin nämä on kaikki siis tämmöistä kohti käypää hengellistä musiikkia, ja ristin sanomaa. Ei mitään puolihengellistä, eikä mitään semmoista. Niin kuin, välillä mä kuuntelen tuolla, kuulkaa, tuolta Radio Daystakin, kun ikävä sanoa näin, niin päivällä varsinkin, kun mä kuuntelen, kun ne laulaa jotakin, pitäisi olla hengellistä. Mä en ymmärrä, mitä ne laulaa. Ei saa selvää. Niin. Sieltä voi tulla mitä saa. Juuri näin. Mutta mä oon päättänyt sen, että silloin kun minua pyydetään laulamaan ja kun mä saan laulaa ja sitten soittaa ne joskus minunkin lauluja siellä, niin kyllä se pitää sanomalla siellä. Yes. Viimeistään viimeinen säkeistä pitää antaa vastaus. Yes. Amen. Mistä se apu tulee? Yes. Apu tulee ylhäältä. Yes. Apu tulee tuolta ristiin. Kiitos, yes. Jossa Jeesus on sovittanut meidän syntiin. Kiitos. Halleluja. Risti on tyhjä. Ja Jeesus elää. Amen. Ja hän tulee pian takaisin. Ja mulla on kuulkaa laulu siihen tilanteeseen, joka pian tapahtuu. Ja tämä laulu on, tuo Tapio pyysi, että laulan mahdollisimman paljon Raamatun tekstiä. Niin minä laulan nyt, että tämä on vakava teksti, mutta tämä on Raamattua myös. Koska kun Jeesus lähti taivaaseen, niin hän sanoi, että minä tulen takaisin. Ja alkuseurakunta odotti Jeesuksen paluuta. Heillä oli sanontakin, että Maranatta tulee Herra Jeesus. 70-luvulla, kun minä tulin uskoon, niin puhuttiin paljon Jeesuksen paluusta. 80-luvulla puhuttiin vähäsen vielä. 90-luvulla ei juuri ollenkaan. 2000-luvulla, 2018-2019, siitä ei puhuta juuri ollenkaan. Ja Raamatussa sanotaan, että silloin kun siitä ei puhuta enää, niin hän tulee kuin varas yöllä. Toinen otetaan, toinen jätetään. Eli ylöstempaus voi tapahtua koska tahansa. Jeesuksen tulo sitten Öljymäelle, se on asia erikseen. Mutta ylöstempaus voi tapahtua koska tahansa.
Jeesus tulee takaisin sitten, kun nuo, mistä me laulamme Karitsan häistä. Karitsan häihin tulee hakemaan meitä. Ja Karitsan häät, kun loppuu 7 vuoden päästä, Jeesus tulee tänne takaisin. Ottaa hallintavallan paholaiselta. Ja Paholainen sinotaan 1000 vuodeksi. Alkaa 1000-vuotinen valtakunta, joka on muuten täällä maan päällä. Eli nuo vihreät intoilee vähän liian paljon ilmastonmuutoksen kanssa ja näiden maapallon saastumisen kanssa. Tämä pallo kestää vielä ainakin 1000 vuotta. Kyllä. Näin on. Yes. Kaksi miestä jossain raataa pellollaan. Kaksi miestä kyntää maata aurallaan. Toinen heistä uskoo taivaan Jumalaa. Toinen välitä ei pelastuksestaan. Silmän räpäys ja ylös temmattiin. Toinen miehistä, toinen jätettiin. Kaksi naista jossain maailman äärillä jauhaa jyviänsä käsikivillä. Kaksi äitiä vaan toinen heistä on uskova ja toinen aivan suruton. Silmän räpäys ja ylös temmattiin. Toinen äideistä, toinen jätettiin. Kaksi ihmislasta lepää vuoteella, toinen heistä nukkuu unta rauhaisaa. Herran siunaukseen on hän nukkunut, toinen kurjuuttaan on vielä kironnut. Silmän räpäys ja ylös temmattiin, toinen nukkujista toinen jätettiin. Jatkuu elämä ja pauhaa kansat maan. Seuraa sodat, rutot, taudit kauheat. Etsii kansakunnat sanaa Jumalan. Mutta myöhäistä on enää katua. Silmän räpäys ja ovi suljettiin. Ovi, jonka ohi usein kuljettiin. Minä olen lukenut viime aikoina paljon tästä näitä Raamatun kohtia, mitkä puhuu Jeesuksen paluusta ja siitä, minkälainen on maailman aika. Jeesus sanoi itse, että silloin on oleva maailma kuin Nooan päivinä, kuin Lootin päivinä. Ja todella ilmestyskirja puhuu 13. luku 15. jae eteenpäin siitä, mitenkä kun antikristuksen aika alkaa, kun tulee persoonallinen paha, joka ottaa hallintavallan hetkeksi maailmassa ja pistää tämän Euroopan asiatkin ja Suomen asiat kuntoon, tulee persoonallinen ilmestyy antikristus, joka hetkeksi laittaa nämä maailman asiat kuntoon. Ja, mutta silloin minä uskon, että me ollaan jo Karitsan häissä, jotka olemme valmiita, niin toinen otetaan, toinen jätetään ja me lähdemme täältä tuuli ja pili ja olemme Herran luona silloin, kun täällä on vaivan aika. Mutta ajatelkaa, miten ilmestyskirja on puhunut siitäkin, minkälainen aika täällä on silloin. Ja se on jo nyt meillä Ruotsissa hyvin pitkälle sitä. Nimittäin ilmestyskirjan 13. luku 16. jae sanoi, että antikristuksen aika kun alkaa, ei voi rahaa menettää merkityksensä, ei voi ostaa eikä myydä, jos ei ota oikean käteensä pedon merkkiä, oikean käteensä tai otsansa pedon merkkiä. Et voi käydä kaupassa, et voi ostaa, et voi myydä. No, Ruotsissa on nyt semmoinen tilanne, että käteinen on jäänyt pois melkein kokonaan. Täytyy olla luottokortti. Jos majoitut hotellit, et pääse käteiseen.
siellä, vaikka sulla olisi kuinka paljon käteistä. Et pääse junassa maksamaan, et pääse missään enää ruokakaupassa vähän enää voi asioida käteisellä. Joka paikassa tulee lisää lappuja, emme ota käteistä, emme ota enää käteistä. Käteinen on jäänyt pois ja pitää olla luottokortti. No nyt luottotietoja varastetaan koko ajan. Netti on täynnä varkaita, ne varastaa luottotiedot ja henkilötiedot ja kaikki. Eikö näin? Joo. Niin nyt on tullut turvallisempi muoto. Nyt on moni ruotsalainen, tuhannet ruotsalaiset on laittaneet jo käteensä sen. Se laitetaan tuonne ihon alle, sellainen mikrosiru. Aatelkaa. Se laitetaan tuonne vaan ja asiat hoituu. Kaikki laskut voi maksaa näin kättä heilauttamalla vaan. Ja se on turvallinen muoto. Ja Raamattu on puhunut tästä, ilmestyskirja on puhunut tästä. Minä muistan silloin 70-luvun alussa, kun mä kuuntelin nuorena uskovana, kun esimerkiksi vapaakirkollinen julistaja Vilho Rantanen puhuu Jeesuksen paluusta. Hän puhuu tästä Raamatun kohdasta, ilmestyskirjan 13. luvusta. Hän sanoi, että antikristus, tuo paha paholainen, niin se saa kuvatkin puhumaan. Eihän silloin ollut vielä televisiota, eikä oikein mitään tietokoneista puhumattakaan. Nyt kuva puhuu jokaisella taskussa. Kyllä. Ja sitten hän sanoi, että ei raha menettää merkitystä, rahaa ei enää käytetä siinä vaiheessa. No nyt on se tilanne, että meillä Ruotsissa ei rahaa enää käytetä. Ja todella on se kädessä se mikrosiru. Ja tuo tekniikan tohtori, amerikkalainen tekniikan tohtori, joka oli kehittämässä tuota mikrosirua, hän tuli elävään uskoon. Ja hän on kiertänyt nyt ympäri maailmaa varoittamassa ihmisiä. Hänen teemansa on don't take it, älä ota sitä. Koska hän huomasivat, että tämän mikrosirun kun laitetaan ihmisille tuonne käteen, niin häntä pystytään periaatteessa kontrolloimaan ihan kaikessa. Jopa tunnemaailmassa. Että hänestä saa aggressiivinen yhtäkkiä, hänen mieltään saadaan muutettua. Tavallaan tehdään robotteja ihan. Ja häntä voidaan seurata sekunnin murto-osan tarkkuudella, mitä hän on tehnyt, missä hän on käynyt, mitä hän tekee milloinkin. Ja näissä, ajatelkaa miten vakavassa ajassa me elämme. Samoin Jeesus sanoi, että on kuin Lootin päivinä silloin, kun Jeesuksen paluu tapahtuu. Ja tänä päivänä, jos mitään, niin ollaan kuin Lootin päivänä. Kyllä tämä Suomikin on muuttunut niin järkyttävän pahaksi. Lainsäädäntö on muutettu, kaikki on muuttunut. Ei ole enää millään mitään väliä. Ja meidän ajatuksiimme, jos me ei pysytä Jumalan sanassa, jos me ei todella niin kuin pysytä Jumalan sanassa ja lueta sanaa, ruokita itseemme sanalla, niin kuin täällä on Tapiokin sanonut, meidän tulee ruokkia Jumalan sanalla itseemme, ettei tämä maailma ruoki meidän mieltämme ja muuta ja mukauta vähitellen tähän maailmaan, niin kuin kävi Lootin vaimolle. Hän mukautui tähän maailmaan, jäi katsomaan taakse. Kaipasi kuitenkin sitä Sodoman elämää ja muuttui suolapatsaaksi. Enkelit oli sanonut, älkää katsoko taakse, älkää kääntikö taakse. Ja vaikka Loot sai sitten tyttärensä ulos sieltä Sodomasta, kaksi tytärtä, niin hän ei saanut enää Sodoman henkeä ulos tyttäristä. Niin järkyttäviä asioita nuo hänen tyttärensä teki isänsä kanssa, sen enempää niistä puhumatta. Mutta kuitenkin se maailman henki ja kaikki pahuus ja kaikki tämä saasta, se vaan saastuttaa meidän mielemme, jos me ei pysytä lähellä Ristoa, lähellä Jeesusta, mahdollisimman lähellä näitä asioita ja päivittäin ruoki itseämme Jumalan sanalla. Aamen. Aamen. Halleluja. Kyllä se näin on, että minua niin siunasi tuo alussa kun kuulin, että tämä psalmi 91 on ollut teillä sellainen siunauslaulu lapsille ja se vaan on niin, että tämä on paras laulu. Sen takia paras laulu, että tämä on lähes suoraan Jumalan sanaan. Tämä laulu on ollut monelle unilääke,
ihan oikeasti mulle on tullut ihmisiä, jotka on sanonut, että on jopa vapautunut unilääkkeistä, kun tätä laulua on illalla viimeisenä laittanut soimaan. Tämä on rauhoittanut, antanut semmoisen levon ja rauhan ja uni on tullut. Ja varsinkin kun on ollut lapsia mun levypöydän ääressä, semmoisia toisella kymmenellä olevia tyttöjä ja semmoisia, niin sanoo, että uni tulee. Uni tulee, kun kuuntelee René. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtian varjossa yöpyy, sano hän, Herra on minun linnani, turvapaikka ja Jumalani. Tahan on aina susta Herran suojamana, hänen luona mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Sinut päästään hän pois paulasta. Sulillansa hän sua suojelee, alla siipiensä olet turvassa, kilpi uskollisuutensa. Et hän pelkää sä yön kauhuja, et kurjuutta kulkutautia. Kaatukoon vaan sinun sivuiltasi, ei se järkyttää voi rauhasi. Tahan on aina susta Herran suojamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa. Käsi Herran, kun mua suojelee. Enkel vartio käy teilläsi, ettei jalkasi loukkaantuisi. Kädet rakkahat kantavat suojaten yli kuilujen vaarallisten. Lauletaan yhdessä. Ja ollaanko me niin lähellä toisia, mutta siunataan toinen toista. Me laitetaan siihen, jos yllät, niin toi vierustoveri olkapäälle käsi ja lauletaan, että käsi Herran kun sua suojelee. Lauletaan sillä tavalla. Tahdon aina asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan sun sielusi on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa. Käsi Herran, kun sua suojelee. Tahdon aina susta Herran suojaamana, hänen luonaan sun sielusi on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa. Käsi Herran, kun sua suojelee. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että sinä sulillasi meitä suojelet. Me saimme turvan sinun siipiesi suojassa. Herra, kiitos Jeesus siitä, että sinä pian tulet hakemaan meidät tuli ja pilvi. Herra, kiitos, että sinä tulet pian. Ja kiitos, että pääsemme sinne taivaan kotiin, Herra, missä ei ole enää sairautta, eikä pimeyttä, eikä pettymystä, eikä tuskaa, eikä hätää. Herra, kiitos siitä, että siellä aina paistaa kevät aurinko. Herra, kiitos siitä, että siunaat niin, että autat niin, että
me kaikki, jotka tässä olemme nyt, niin voisimme olla siinä joukossa. Saisimme olla siinä joukossa, kun sinä tulet hakemaan, ettei kukaan meistä jäisi tänne. Vaan kun sinä tulet, Herra, kuin varas yöllä. Herra, haluamme olla valmiita, Herra. Herra, sinä sanot sanasi, että autoilta ovat puhdas sydämiset ja saavat nähdä Jumalan. Jeesus, kiitos siitä, että sinä voit, Herra, puhdistaa meidät tänä aamuna verelläsi, kalliilla sovintoverelläsi. Niin kuin tuossa laulomme, kallis veri Jeesuksen on pessyt minut puhtaaksi. Herra, kosketa meitä tänä päivänä, kosketa jokaista, kosketa Herra jokaista. Ja kiitos Herra siitä, että minä tässä sen enempää kysymättä, niin minä haluan nyt julistaa oikein Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki sinun syntisi anteeksi. Kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja sinä saat rauhan, sinä saat levon, sinä saat armon Jumalan kasvojen edessä. Sinä saat lapsioikeuden, kun sinä turvaat Kristukseen, sanoo Jumalan pyhä henki. Ota vastaan tämän lahja tänä päivänä. Ota vastaan tämän lahja tänä päivänä koko sydämestäsi. Sinun sydämesi puhdistuu Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja sinä saat rauhan, sinä saat levon, sinä saat armon Jumalan kasvojen edessä. Herra, kiitos siitä, että siunaat meitä nyt jokaista tässä. Kiitos, että siunaat. Kiitos, että siunaat. Kiitos, että tahdot, Herra, vetää lähellesi. Lähellesi, Herra. Ollaan tässä rukouksessa nyt ja vähän painettuna rukoukseen. Minä vielä kysyn, onko tässä joku vielä, joka erityisesti haluat, että sinun puolesta rukoillaan. Että saisit rauhan sydämeen ja saisit synnit anteeksi ja saisit semmoisen levon ja rauhan sinne sydämen sisimpään. Puhtauden. Jos on joku semmoinen, niin kohota käteesi merkiksi vielä, niin rukoillaan sinun puolestasi. Mä olen kristitty, mutta minulla on monta kysymystä. Joo. Me rukoillaan sinun puolesta. Onko joku toinen vielä, joka koet, että haluat puolestasi rukoittaa? Me rukoillaan sinun puolesta. Herra, kiitos, että sinä muutat kaikki kysymysmerkit huutomerkeiksi aikanaan. Kiitos, että sinä annat kaikkiin meidän kysymyksiimme vastauksen ajallasi. Jos et tässä hetkessä, niin jossain vaiheessa sinä vastaat. Me voimme turvata siihen, että sinä vastaat joka tapauksessa. Jeesuksen nimessä ole siunattu. Jeesuksen nimessä ole vapautettu kaikista kysymyksistäsi. Sinä saat heittää kaikki murhesi hänen päällesi. Hän pitää sinusta huolta. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Kiitos, että jäät siunaamaan tätä seurakuntaa. Herra, anna tämän seurakunnan olla tulevina päivinä sellainen oikein semmoinen syntisten sairaala, mihin moni rääkkääntynyt, synnin pettämä ihminen saa tulla ja kokea, että täällä on jotain, mitä tämä maailma ei voi antaa, mutta mitä Jumalan taivas antaa meillä tänäkin päivinä jokaiselle, joka häntä etsii. Herra, kiitos, että jäät siunaamaan Tapiota, hänen vaimoa, Annaa, tätä työtä, mitä tässä tehdään. Herra, kiitos, että annat tämän työn lisääntyä, annat tämän työn laajentua, annat tämän tulla voimakas herätys tälle alueelle kaupunkia, että ihmiset lähtevät tänne tulemaan, Herra, ja me saamme mennä ihmisten luokse, sinne elämän laaksoihin, Herra, viedä tämän sanoman Jeesuksesta, joka rakastaa ja haluaa pelastaa. Ja voimme sanoa, että niin alhaalla ei kukaan kulje, ettei siellä Jeesus olisi. Kiitos Herra, että jäät olemaan kanssamme vielä tässä loppuhetkessä ja ruokailuhetkessä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Tuota levyjä tuossa, minä sen verran vielä sanon näistä levyistä, että mulla on nyt tämmöinen kesäalennusmyynti
alkanut jo. Varmasti ensimmäisenä kukaan ei ole vielä aloittanut kesäalennusmyyntiä, mutta minäpä olen. Eli mulla on pian uusi levy tulossa, niin kaikki nuo levyt, mitä tuossa nyt on, siinä on suomenkielistä ja sitten siinä on englanninkielistä, niin ne on 10 € kappale. Ja minä toivoisin nyt, että ottaisitte sellaisen hyvän nipun niitä levyjä ja antaisitte niitä kesän aikana sellaisille ihmisille, jotka ei vielä tunne Jeesusta. Ne on lauluja, jotka on tarkoitettu syntisille ihmisille. Ne on kaikki sellaisia lauluja, jotka on tarkoitettu sellaisille ihmisille, jotka ei vielä tunne Jeesusta. Jotka ei vielä pysty ylistämään. Jotka etsii. Ja sitten kun ne pääsee tuntemaan Jeesuksen, niin sitten on hyvä ylistää. Hän kuuro sokea, sain ihmeen kokea, nyt kuulla nähdä voi. Niin nuo on semmosia oikein, semmosia kalastusvälineitä. Jeesus sanoo, että seuratkaa minua, minä teen teistä ihmisten kalasta. Niin ota tuollainen nippulevyjä ja kesän aikana, kun me on merkkipäiviä ja tavataan ihmisiä, niin kun menet kyläänkin, niin älä vie niitä kukkia. Yeah. Äläkä vie sitä puoliksi sulannutta jäätelöpakettia. Vie noita levyitä, minä kehottaisin, koska niin moni on tullut uskoon. Sitten yhdessä seurakunnassa mä olin. Ajatelkaa miten rehellisesti yksi pastori, sen seurakunnan, se oli tämmöinen pieni seurakunta tämmöinen. Se pastori sanoi, että hän on niin arka, että hän ei oikein uskalla oikein antaa näitä kenellekään. Hän meinaa ottaa nipun levyyn ja laittaa naapureiden postilaatikkoon. Niin silleen teki sitten seurakuntalaiset. Ja ei tarvitse, että nyt ollaan rahaa, tilisiirrolla saa ottaa niitä, niin antakaa niitä kesän aikana. Niin. Ja siellä on sitten niin yksi asia, mitä haluan vielä sanoa ihan loppukaneetiksi, että kun levyn kannen avaa, niin siinä on sellainen yksinkertainen niin sanottu syntisen rukousprintattu. Yksinkertainen uskoontulo rukous. Että voi ihan itseksiään kotona niin antaa elämänsä Herralle. Ja sitten tulee tänne elämän sanaan ja sanoo, minä olen tullut uskoon, että voisiko liittyä seuraavalle. Kiitos Herralle. Kiitos. Nyt tämä minun osuuteni oli tässä. Aamen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Aamen. Kiitos Jeesus. Kiitos. Halleluja. Halleluja. Alina. Ota joku. Anna olla. Aamen. Oli niin siunattu tämä tilaisuus. Voi valtava. Tämä on ihanaa, siis juuri kun noin sanoit, että tämmöisiä ihmisten kalastajia. Me ollaan puhuttu sitä, että sä et voi heittää pelkkää koukkua sinne veteen. Ei siihen kala tartu, vaan siinä pitää olla jotain, mikä houkuttelee sitä. Musiikki on semmoista universaalia, se houkuttelee aina ihmisiä. Ja se salakavalasti, se Jumala ujuttaa sen viestin, sen juuri sen musiikin kautta. Jos ei muuta, niin sieltä tarttuu jotain sinne. Hei, tässä on jotain, mitä mä kaipaan, mitä mun elämäni, sydämeni huutaa. Siellä on se koukku, Jumalan hyvä koukku, Jumalan hyvyys vetää ihmisiä parannuksiin. Käyttäkää noita, ne on hyviä kalastusvälineitä ja muistakaa nämä laulut. Ostakaa levyjä, kuunnelkaa itse niitä, opetelkaa ulkoa näitä. Jumalan sana, halleluja. Me uudistetaan meidän mieltämme, me kiinnitetään meidän silmämme siihen, mitä me toivotaan. Yljän ääni kuuluu, sulhasen ääni kuuluu ja trumpetin ääni tulee kuulumaan. Ja me silmänräpäyksessä me muutumme. Halleluja. Ja me olemme siellä taivaassa nauttimassa hyvästä ateriasta, niin kuin meillä tänäänkin on saada nauttia ihan ravintoa. Me kiitetään siitä. Ja otetaan tähän laulu, yksi loppulaulu vielä. Meillä ei siihen nyt säästystä ole, mutta monet sen tuntee. Ehkä olet saattanut kuulemaan sen. Suvivirsi. Se on sellainen hyvä laulu. Siinä on ne säkeiset, mitä me lauletaan kouluissa, niissä puhutaan vähän Jeesuksesta ja siitä Jumalan hyvyydestä, mutta ne kolme viimeistä säkeistä on usein jää laulamatta, missä on juuri tätä sanomaa enemmän. Ja tämä on ihan virsikirjassa, tätä lauletaan paljon. Siinä on sanat, niin me lauletaan vaikka ilman säästystä, vaan haluaa ne kokoisesti. Halleluja. En minä osaa mennä.
Tapio ainakaan on mikki. Siellä on mikki, jees. Nyt vaan tarttuu. Mutta siellä on sanat ja kaikki me on